Tässä on mun PS3 250 kiintolevyllä ja joululahjaksi sain sen. Ja tämmönen. No niin, ja tässä on nyt sitten valikkoja. Ja nyt tässä on sitten se netti, pleikkari, network ja tuossa on sitten ystäviä, voi lisätä sinne ja sitten verkko www-sivuille ja pääsee tästä näin. No ja tuohon pitää sitten se internetin hakujuttu pitää pistää siihen. No mennään nyt vaikka tuohon nettimoton kohdalle tuossa. Siihen. Noin. Sitten se netti. Nyt päästään nettiin. Noin. Tässä sitten on sitä nettissä. Näin. Ja sitten täällä on pelit sitten ja PlayStation se, missä voi sitten ladata niitä pelejä. Ja sitten on se joku tropikokoelma ja sitten on memory card ja jotain tämmöistä paskaa ja sitten etsin mediapalveluja ja jotain tämmöistä näin ja sitten PD-tietotyökalut ja mediapalvelimet, soittolistat, kuvat, fotogalleri, soittolistat. Sitten asetukset täältä näin, verkkoasetukset, etäkäyttöasetukset, turva-asetukset, ääniasetukset, näyttöasetukset, tulostimen asetukset, lisälaiteasetukset, virransäästöasetukset, päivä- ja aika-asetukset, teema-asetukset, järjestelmäasetukset, chat-asetukset, musiikkiasetukset, videoasetukset, peliasetukset ja järjestelmäpäivitys. Sitten on käyttäjät ja luo uusi käyttäjä ja sammuta. Elikkä tämmönen tää nyt sitten on. Joo, kiitos ja hei.